No niin, moro moro taas kaikille sinne ruutujen toiselle puolelle. Nimi on Mikke ja toivottelen teidät oikein lämpimästi jälleen tervetulleeksi seuraamaan uutta jaksoa Ratchet Maratonia. Rift Apartia ollaan pelailemassa ja Sargassolla ollaan just pistettiin semmonen jäätävä rapuotus alus paskaksi. Ja nyt mä unohdin mitä mun pitää tehdä. Mä luulisin, että se liittyy tuohon jäätävään pulsettavaan asiaan. Joo, se varmaan liittyy siihen. Okay. Do not enter. Got it. May I take a look? I have some experience with dimensional anomalies. Into the Nexus. Sure. Wow. Legit into the Nexus. Mitä? Greetings! Welcome! How did you get in here? Where exactly is, here? Oh, you don't know? Well, I don't either. It appears to be a space between dimensions. Could be nothing. Could be a cascading entropic fissure that will soon turn the entire universe into a formless soup. Time will tell. Oh. Oh dear. Well, I am Clank. Please allow me to help. Right, yes, Clank. I am the all-seeing cosmic prophet of interdimensional sector 2255 phase Omega. But you can call me Gary. Here we are, Clank. Former warbot, teamed up with the Lombax. Became a hero. Ooh, good for you. Ooh. Ooh, friend of my father. I see. Your father? You might just be the one I've been waiting for! Would you like to help me fix the dimensions? You know friend of father, se varmaan selviää, mutta nyt pitää alkaa teorisoimaan, kuka tuo on. There are your possibilities, the key to repairing this anomaly. But first, pick up that nearby sphere. Siis tää on mun teoria on se, koska siis tuohan näyttää ihan semmoselta goonilta, noilta tavalliselta riviviholiselta. Mutta tuo on ollut täällä niin kauan, tuo näyttää semmoiselta, että tää on niinku ihan mennyt sekaisin täällä. Se on joutunut jumiin tänne, tuo on semmonen rivihollinen, joka on joutunut tänne jumiin. Nää on kaikki klänkkejä. Okei. Se on joutunut tänne jotenkin jumiin ja nyt se on täällä ihan pöpi, kun se on ollut täällä niin kauan aikaa. Ja mun arvaus on se, että ainut goon, semmonen merkityksellinen, mikä me tiedetään, on se goons, tai former Thugs for Lessin johtaja. En muista, kuka sen nimi on. Mut se, mikä on tossa kakkosessa, Ratchet kakkosessa on paljon, muutaman kerran bossinakin. Niin mä luulen, että olisiko se sitten se. Perhaps, se on mun teoria. This is a lift sphere. It can reduce the gravity on any object it touches. It seems your possibilities are what keeps an anomaly from collapsing. They look like you because that's how you interpret dimensionality. But as you can see, they've lost their way. If you can guide them to the meta terminal ahead, you will begin to repair this anomaly. Selvä, mä tajusin tosi vähän, mutta now, enter the meta terminal and you'll be one step closer to fixing this dimensional anomaly. Okei, mä oon vähän pihalla mitä tässä tapahtuu, mutta ehkä voi tarvikka olla ihan täysin niinku hereillä. Jaha. Things are slowly starting to make sense. Mä en vielä. Dimensionally speaking. Mitäs tää tekee? Kerro mulle. A speed sphere. That'll get you moving. Speed. Se pitää ottaa varmaan tuohon. I bet some extra speed could make quick work of that barrier. Onko näin? Do you live on Sargasso too, Gary? Savali, actually. I've been studying in the archives. It's greatest repository of dimensional knowledge I've ever seen. Eli mun oletus on, että mä laitan tuon tuohon ja tuon speed sphereen. Miten mä saan tästä? Ah, no niin. Kibbe. No niin, ja sit mennään. Mä luulen, että tämä toimii näin. Ja niinhän se tekee. That device may be able to redirect my possibilities. There must be a way to activate it. Mhm.
Cool. Outstanding! You seem to be a natural at this, Clank. I am cautiously optimistic. Mä toivon, että Clank-sectionit pysyy tämmösenä mielenkiintoisena pusleina. Tää muistuttaa vähän Crackin Timing Clank-sectioneita. But I cannot explain what it is. The words will come to you when you are ready. Now, read your possibilities to the final meta terminal. And not to stress you out, but there's a lot riding on this. Like, a lot. If I fix this anomaly, will that fix all the damage that has been done in this dimension? Oh no, anomalies are spreading too quickly to do that. I'm afraid a dimensional cataclysm is coming. And our only hope to stop it is with that which caused it. Pääsikö mä ite tästä läpi ilman, että mä kuolen? Pääsen, cool. Ei, jos mä tapaan itteni. Okei, mä en vissiin voi kuolla tässä. Ai. Joo, ei, mä en voi kuolla tässä, mä vaan niinku. Tää vissiin pistää tämän meidän, mutta mennään nopeammin vaan, eiks niin? Joo. And with everything that happened with the Dimensionator, I am concerned. Times of great stress, which onko mun tarkoitus päästä tästä? Oliko mun tarkoitus ei ollut päästä tästä? Mä vaan niinkö klitsasin ite. Tänne pitää laittaa, että mä pääsen tästä läpi. Ja mitä sitten? What to do next? Mä tarvii ton... Okei, mä jätän tuon tuohon. Ja sit mä haan täältä sen... Okei, Clank juoksee Naruto juoksua. Jou. Otan tuon tuolta itselleni ja heittää vaikka nuo kloonit vähän delaa tuohon. Sillä on mitään väliin, ei tajua kumminkaan mistään mitään. Nyt pääsen... tänne. Ja mä toivon, että nää puslet pysyy tällaisina. Tai siis Clank sectionit pysyy tällaisena, tarkoitan. Nyt mä voin laittaa tuon tuonne. Ja sitten tuon tuohon. Niin siis sillä tavalla vaan, että toivot Clankille ei tuu mitään hirveätä kombattia tai mitään semmoista niinku... Se on jotain ne perinteiset niinku Clank sectionit, mitä monesti tota on, niin... Tai siis perinteiset, tarkoitan varmaan siis niinku mitä ehkä oli niinku tyyliin... ekassa... kolmessa pelissä. Tai niinkö niissä... Ehkä Crackin Time on ainut, missä ne oikeesti niinku hyviä. Mä yritän muistella mitä... Niin, eikö Tools of Destruction oli niitä Zone-juttuja? No ne oli ehkä... Ne oli siedettäviä ihan ok, joo. I guess I'll go, bye bye. Mut Crackin Time, missä Clank sectionit on ehdottomasti kyllä parhaita. Joo, se oli Mort. So then I says, listen, Mort. You, Mort, and Mort better hide that lemonade before Mort shows up. Whoa! You saved them! How did you do that? I am uncertain. Rivet! Who the heck are you? Look who it is! You would not believe my luck today. My trip to Nefarious City went totally sideways. I wrecked my ship, and I... You go on and leave that one to old Mort. Well, assuming you brought that part I asked for, hmm? I'll have this old thing in ship shape. Rivet! Ship's ready and waiting for ya! All right, Bolts, I owe you a signal booster. And for that, we gotta go to Xerxes. Jaa, new destinations locked into ship. Pääsäänkö mä nyt niinku valitsemaan, että mihin mä haluan mennä? Onko tällä planeetalla... Mikä tää? Onko tällä planeetalla vielä jotain tutkittavaa, koska niinku tämä jakso ei olisi hirveen pitkä, jos mä löysin tämän tähän pakettiin, koska me todennäköisesti lähdetään seuraavaan paikkaan tästä. Ei olla vielä ready, mä haluan tutkia tämän koko mestan. Näks mä kartta? Kartta! Tää voi olla ihan hyödyllinen. Pocket Dimension. Hero Raritanium. Ei täällä vissiin oo oikein muuta, I guess.
teleporter. Niin kun mä voisin vähänkin pyöriä tässä kattoo. Ei täällä varmaan oo mitään enää järkevää. Tai jännä, että jos täällä ei oo secondary objektiivejä, oho, oikein minkäänlaista. Jos ei oo, niin ei oo. Luulisiko Sarkassa oli alunperin niin kauhean iso paikka siinä tota. Mä pääsin tonne. Tuolla on tota jännää. Joho, no olihan täällä. Yes, yes. Well done. Yes, yes. Shiny. 1/25. Okei. Okay. Ei tässä nyt mahdottomasti noita kultapultteja kumminkaan. Ehkä mä kierrän tän ympäri ja etin, onks täällä jotain salaista ja siistiä. Mä luulen, että ei oo. Mut mitenkö ne on rinkulat on? Kun mä mietin, että onko tässä joku niinku liittyen noihin tota... Niihin, mitä Beatleja nyt sitten ikään onkaan, niin onko niihin liittyen tässä joku semmonen tota, juttu, mitä mä voin tehdä? Mitä mä voisin tutkia vähän asiaa? Okei, tää näyttäisi olevan jotain, missä mä en oo käyny. Pääseekö mä tänne jostain? Kyllä mä luulen. Joo, pääsee. Kun tää näyttäisi olevan kartassa täysin pimennossa, niin tota... Olisiko tää sit jotain? Täällä jotain siistiä meillä, jotain salaista kenties. Ah, on tässä tämmönen tota joku tota juttu, mitä mä voin tehdä, joten kyllä tänne joku on varmaan tarkoittanut, että tänne pitäisi pystyä tulemaan. Voinko mä mennä rivetillä tässä? Voin, okei, rivetillä on tuossa tommonen sama mahdollisuus. Niin joo, kun rivet on osa resistansseja, niin totta kai sillä on samat tota, samat lelut, mitä sillä skidillä on, ja niin poispäin. Okei, onks mä täällä käynyt? En oo käynyt. Täällä voi olla jotain hienoa. Aa, no sinä! Ei, en minä halun ratsastaa! No, minä halusin tappaa! Tapetaan! Käytän tästä ammukset loppuun asti ja sitten jymäytellään tällä. No silleen, tota, kun mä just niinku tota on monesti, tai no ehkä mä toisaalta teen nyt melkein samalla tavalla, mutta tai silleen perinteisesti mä oon pelannut niinku tota Ratchet & Clankia, varsinkin niitä vanhoja, kun mä tiedän just, että mitkä aseet on hyviä ja mitä kannattaa käyttää, mitä ei kannata käyttää, niin silloin se pelityyli on monesti ollut se, että mä käytän sitä yhtä asetta, jonka mä haluan levelaa niinku viimeiseen asti. Mutta tota... Mä toisaalta se on niinku paljon hauskempaa pelata silleen, että vaan viivaa just aseita silleen, niinku käyttää vuorotellen kaikkia eri pyssyjä, niin tota... Mä mielelläni teen sillä tavalla. Mitäs täällä on? Mikä toi on? Onks se vaan, se on vaan raritaniumia? Jep! Mitäs muuta täällä? Tämän mä oon niinku menny. Mut tuolla mä en oo käynyt. Tuolla on tämmönen joku saari paikka. Hem. Niin eikö se on Pocket Dimension tuolla? Tuo on Pocket Dimensionin merkki, eikö? On. Eikö mut mä oon käyny siihen? Niin ei oo joo. Ei se oo, se ei ookaan mitenkään autopaikka. Mä oon ollutkin siellä. Muistaakseni. Sitten eipä innostuta liikaa. Se on se, mihin mä alun perin menin, mistä mä seurasin sitä tota robottia. Tuolla, jos tästä mennään niinku suoraan eteenpäin, niin näkyy se ton paikka, missä mä en oo käynyt. Otetaanpa tämmönen Beetle tästä. Ja tuolla mä oon käynyt, jep. Tämä näyttää sulla mestä, missä mä en oo käynyt. Okei. Ehkä otan ton hyppään Beetleselästä pois, niin voidaan niinku pistää sammakot nippuun. Mä en tiedä, kun ei täällä kartassa niinku oikein näytä olevan mitään, niin ehkä täällä on sit jotain. Tuolla on kyllä Pocket Dimension, mitä ei ole merkitty. Joten se on sit joku eri paikka. Kyllä täällä pian on jotain hienoa ja salaista. Mennään käymään. Katsotaan mitä täältä löytyy. Täällä on pian jotain tosi salaista. Ouu. Okei, no paree olla rikkomatta noita. Ah, vitsi. Okei, Varovasti.
Tää onkin hauska. Tekis, siis ois, oh my god, okei, pitää varoa, että mä räjäytän tota. Ois niin siis niinku tekis mieli vaan heittää tähän jollain. Älä sinä tee mitään pahaa. Kuole pois ennen kuin teet mitään. Räjäytät multa reittiä pois. Tekis vaan mieli siis jymäyttää. Mikä tuolla on? Joku hologrammi juttu. Tekis mieli vaan jysäyttää jollain pommihanskalla nää niinku kaikki saa helvettiä. Oi, melkein rysähti. Saada niin paljon rahaa, että oksat pois. Okei, tästä. Jes, mä sain jotain. Onko se niin joku armor piece tai jotain vastaavaa? Joo, robot disguise, nice, okei. Okay. Saanko mä nyt rysäyttää tämän koko saan, koska mähän yllän tästä tonne. Rahan tuloa ei voi estää. Eihän täällä ole mitään saa karttaa. Mä haluun paskoa kaikki. Miten mä saan tällä, no niin nyt jysähtää kuulkaa. Paitsi mä ammun puolet sieltä ohi. Rahaa! Joo. Ei tää ollu ihan niin satisfying, koska mä toivon, että tässä olisi semmonen, että se olisi yksikin niinku yhdenkin tommosen olisi räjäyttänyt semmosen punaisen laatikon, jos olisi aiheuttanut jonkun uskomattoman ketjureaktio, mikä olisi vaan niinku tuhonnut kaiken. No, aha, ei voi kaikkea haluamaansa, ei voi aina saada. Täällä ei varmaan ollut. Eikö ne spawnaa uudestaan? Olipa perseestä, ei se olekaan niin kauhian paha, mitä mä luulin. Okei, no mutta täällä oli tämmönen, tää oli ihan kiva löytää. Täällä on jonkun verran vielä tätä tutkimusta tuota aluetta, niin ehkä mä tämän vielä seikkailen läpi ja katon, että onko täällä jotain siistiä. Täällä ainakin pystyy mennä Ritterille. Ehkä se tarkoittaa, että tänne on joku tarkoittanut tämän paikan tutkittavaksi. Täältä saa ainakin tommosen beetlen. Se on cool. Täällä on dinosaurus. Dinot on kivoja. Pitäis mun kiinnitä sen diodinon päälle. Mitäkään täällä on? Kun ei mitään, ei noin mitään ole mitään niinku objektiiveja jo kartassa, tää on vaan puhtaasti niinku vapaaehtoista uteliaisuutta. Ihan tästä mä en tai päästä yli ilman beetleen. Roger Pat. Eikö tässä ole sprintti? Kuka muistaa, että tässä on sprintti? Okei, se on hyvä, se on sininen, se tarkoittaa, että mä oon käynyt siellä. Missä se beetle oli? Hello. Where beetle? Niin mennä hukkassa sen nestiin, se on ihan lähellä. Nämä se kartassa. Nään. Tuolla. Koska siis miten, onko kukaan ikinä sprintannut siis Ratchet & Clank-pelissä niinku ikinä mihinkään? Okei, pääsenkö mä tällä tonne, mihin mä haluun mennä? Ehkä? Joo, pääsee täältä, mä mutkittelen tälle. Enpä tai pääsenkö? Kyllä pääsee. Kipi. Mitäs täällä on ainakin nesti on, okei, okay, ei oo sen suhteen mitään hätää sitten. Oppaan, ja nyt kävi näin. Paitsi ettei haittaa, koska, wait, mihin mä tulin? Tulin mä tänne, okei. Täällä saa luvalla jotain kivaa, kun mä oon näin suuren vaivan käyttänyt tänne tulemiseen. Joku eeppinen secret boss fight, perhaps. Who knows? Kovin tämmönen avoin alue täällä. Surkonin kauppa täällä on kyllä jostain syystä. Okei. Okay. Mitäköhän täällä on? No siis... otetaan fungi, ei semmonen ikinä ylimääräinen tulivoima kai haittaa mitään. Selvä. Miten minä pääsen tuonne? Pitääks mulla olla beetle, millä mä ajelen tonne vai? Ehkä. Onpa kyllä typerästi, että pitää tuoda tänne ensin ja sitten mä pääsisin vasta beetle, tai pääsisin beetlellä tonne. Miten pitää mun koittaa? Varmaan. Okei, okay, let's see. Pitääks mun tuli
Pääsekö? Onko tässä? Mun veikkaus on, että se tulee näkymätön seinä vastaan ja mä en vaan pääse tällä tänne. Tai en mä tiedä. Onko tässä joku semmonen... Näyttäis vähän pahalta. Näyttäis siltä, että mä en pysty tällä kiivetä tonne ylös. Minäköhän ton on tarkoitus päästä? Ehkä jollain tekillä, mitä mulla vielä ei oo. Missä tulee vastaan raja? Tänne pääsee vielä. Tää on jossain ihan perseessä. Jaa. Niin just, okei. Selvä, mä tuonne vaan kuolee, okei. No ehkä mun ei ole sitä tarkoitus päästä tonne vielä. Ei niinku... Okei. No aika paskaalta tulin tänne asti. Koska mun pitää vaan mennä koko reitti takaisin. No kai mä tuun tänne myöhemmin, jos mulla on jotain tekkiä, minä tonne sitten pääsen. No olipa perseestä. Pitää kai juosta vaan takaisin. Oho, kato mikä täällä on. This was quite well hidden. Maistuu. Jee. Niin voi, täällä oli muuten Pocket Dimension. Mä en edes muistanut, että se oli. Täällä on varmaan tai Bonaria sitten. Pocket Dimension numero optional. No mut siis extra kontsaa, joten tykkään. Speedrun. Sinä! Hehehehehehe. Ops! Jysähtää. Ei mitään hätää. Tuo tuhoa ne, jos mä... Joo. Jos mä dashaan niitä lähellä tai niitä päin, niin ne tuhoutuu. Hyvä tietää. Jatkossa pitää tämä mielessä. Stuck in a cave full of explosive. My horoscope was right. Ei saakeli. Tuo oli hyvä juttu. Tykkään. Peukutan. Ja täällä taas uusi armor-osa. Onko tää kolmas sitä samaa sarjaa vai? Joo. Enpä tiiä. Okei. Okay. Raritaniumia. Kelpaa. Okei, okay, mutta. I was on my way to get... ei tänne. Vaan olin matkalla takaisin alukselle, joten jatketaanpa sinne suuntaan. No niin, nyt täällä takas ollaan ja eipä tällä planeetalla sit sen kummempaa varmaan ollut tällä kertaa meille tarjota, joten kaippamme hypäthän alukseen ja katsotaan. Oi, kun se laittaa klänkin nätisti siihen. Jaha, nyt tsekataan infobotti, mitä siinä näkyy. Phantom, Moidoi, Captain Quantum, Klatschki, me. Attention resistance. I'm posting the Emperor's hit list to our network. Come on, let's fix that communicator. We've got a dimension to save before the Emperor finds us too. Nice, onpa kiva hoodie. Okei, mä voin mennä. Joo, nyt mä voin mennä tonne. On mulla täällä kumminkin aika paljon silti tekemättä täällä sarkassolla. No mut siis, no jos mulla ei ole hirveästi tekkiä, millä mä pääsen eri paikkoihin, niin mitä mä täällä sitten turhaa pyörin. Scars to debris field, Zerkies. Ei, miksi Zurkonia pitää tunkea kaikkeelle? En tykkää. joo. Ehkä me sitten mennään tonne seuraavaksi. Joten kiitti kaikille, kun katsoitte. Nähdään sitten seuraavassa videossa, mikä ikinä se lienekään ja milloin ikinä se tuleekaan. Se on sitten näkemisiin.